Jyväskylän jalkapalloklubi nousee uutena joukkueena jalkapallon Veikkausliigaan. Ykkösen päätöskierroksella riitti jännitystä, kun jyväskyläläisten lisäksi Vuosaaren Viikingit tavoitteli suoraa nousua Veikkausliigaan. Tumma-asuinen kotijoukkue JJK aloittaa ottelun PS Kemia vastaan Hurmoksessa ja Harjun jalkapallopyhättöön kerääntynyt kauden ennätysyleisö 4744 henkeä elää voimakkaasti joukkueensa mukana. Ottelun 18 minuutilla jyväskyläläisten hyvä ote palkitaan. Mika Lahtinen harhauttaa rangaistusalueella ja laukoo JJK:n ottelussa 1-0 johtoon. Aivan ensimmäisen puoliajan lopulla PS Kemi saa rangaistuspotkun. Dennis Santos asettuu pallon taakse ja tasoittaa ottelun. Kamppailu etenee 1-1 tasantilanteessa aina 68 peliminuutille saakka, kunnes JJK:n Papatunde Vusu nousee jyväskyläläisten sankariksi. Lopullisesti liiganousun varmistama 2-1 osuma on ykkösen kauden pelaajaksi valitulle Vusulle jo kauden 22. Harjun stadionin yleisö odottaa jo malttamattomana päätösvihellystä. Vihdoin se tulee ja juhlinta voi alkaa. Jyväskylä nousee ensimmäistä kertaa kotimaisessa jalkapallossa pääsarjatasolla. Aivan mahtavat fiilikset, että itse jyväskyläläisenä ja pelannut täällä aikoinaan ja nyt sitten valmentajana, niin kyllä tämä tuntuu äärimmäisen hyvältä, että tämä pitkä unelma, kaikkien unelma on Jyväskylässä tästä ja nyt se on tapahtunut. Toinen suoraa nousua tavoitellut joukkue Vuosaaren Viikingit aloittaa vieraspelinsä Joensuussa ryminällä. Vain 5 minuuttia on pelattu, kun Pekka Sihvola vie valkopaitaiset Viikingit 1-0 johtoon. Hieman ennen taukoa Jippo onnistuu 3 maalinteossa 4 minuutissa ja Viikinkien haaveet suorasta noususta tuhoutuvat. Tässä päätöskierroksen tulokset ja lopullinen sarjataulukko. JJK nousee siis suoraan Veikkausliigaan ja Viikingit jatkaa kauttaan liigakarsinnassa, jossa vastaan asettuu Veikkausliigasta joko IFK Mariehamn tai Kuopion Palloseura. Vaasa IFK, Grankula IFK ja Köpylän Pallo putoavat kakkosdivisioon.